Soitit aikamatkatoimistoon. Matkanjärjestäjä on plastiikkakirurgian professori Virve Koljonen. Paina 1, jos haluat aikamatkalle plastiikkakirurgian historiaan. Kiitos valinnastasi, matkasi alkaa. Tervetuloa mukaan tälle matkalle menneisyyteen. Tänään me syvennetään aiheeseen, jonka juuret on paljon syvemmällä historiassa kuin ehkä äkkiseltään ajatteliskaan. Puhutaan siis plastiikkakirurgian varhaishistoriasta. Mitä veikkaat, kuinka kauas pitää mennä? 100 vuotta, 500, 1000? Ei riitä, ei lähelläkään. Me aloitetaan muinaisesta Egyptistä, noin 3000–1600 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Aika hurjaa. Samaan aikaan Euroopassa, siellä vasta vieriteltiin kiviä Stonehengea varten. Käydään tässä siis läpi vanhoja dokumentteja, jotka kertoo yllättävänkin kehittyneistä lääketieteen jutuista muinaisessa Egyptissä ja Intiassa. Meidän tavoite on kaivaa esiin niitä kiinnostavimpia yhtymäkohtia ja oivalluksia. Miten nämä tuhansia vuosia vanhat toimet ja ajatukset oikein liittyy nykyiseen plastiikkakirurgiaan. Luvassa on varmasti yllätyksiä ja ehkäpä toivottavasti uutta arvostusta näitä varhaisia pioneereja kohtaan. Valmistaudu siis oivalluksiin. Okei, eka pysähdyspaikka. Muinainen Egypti ja kuuluisa Edwin Smith-papyrus. Tämä on siis yksi vanhimmista tunnetuista kirurgisista teksteistä. Ja ajoitus on ihan uskomaton. 3000–1600 EA, siis todella kaukana. Vaikka se ei nyt suoraan kuvaakaan mitään nykyajan kauneusleikkauksia, niin se on ihan täynnä asiaa, joka on plastiikkakirurgian ydintä. Pään, kasvojen ja kaulan alueen vammoja ja tulehtuneiden haavojen hoitoa. Sellaista. Siinä käydään läpi 48 tapausselostusta vammoista ja sairauksista, ja ne on tosi järjestelmällisesti jaoteltu anatomisesti päästä alaspäin. Kallon murtumista ja leukaluksaatioista aina rintakehan ja selkärangan vammoihin. Kuulostaa jotenkin hämmästyttävän tutulta ja systemaattiselta, eikö? Ja historiallisesti tosi merkittävä juttu. Tässä dokumentissa mainitaan myös ensimmäistä kertaa kirjallisesti rintasyöpä. Joo, tämän papyruksen merkitys lääketieteen historialle on todella valtava. Ja mikä tässä on niin erityisen kiehtovaa ja modernia, on se systemaattinen lähestymistapa potilaan tutkimiseen. Siis ohje on ihan selkeä ensin katselu, eli inspektio, ja sitten koskettelu, palpaatio. Ja näiden havaintojen perusteella sitten tehdään diagnoosi, ja sen pohjalta annetaan paranemisennuste, eli prognoosi. Tämä muistuttaa siis hämmästyttävän paljon nykylääketieteen periaatteita, vaikka nykyään tietysti korostetaan sitä potilaan kuuntelua ensin. Mutta tämä järjestelmällisyys, havaintojen kirjaaminen ja se ennusteen antaminen, se oli jotain ihan vallankumouksellista tuhansia vuosia sitten. Miten ne sitten luokitteli ne ennusteet? Oliko siinä joku systeemi? Oli, ja tosi pragmaattinen. Niitä oli 3. Ensin vaiva, jonka hoidan, eli parannettavassa. Sitten vaiva, jota vastaan taistelen, eli hoidettavassa, mutta lopputulos vähän epävarma. Ja 3. oli vaiva, jota en hoida, eli käytännössä kuolemaan johtava tai parantumaton. Okei. Esimerkiksi just sen rintasyövän kohdalla papyrus kuvaa semmoisen pullottavan kovan ja kylmän kasvaimen rinnassa ja toteaa sen olevan just tämä vaiva, jota en hoida. Mitään hoitoa ei ehdoteta, ei edes sitä polttamista kuumalla raudalla, mitä muuten käytettiin. Tämä osoittaa mun mielestä paitsi rehellistä arvioita sen ajan keinojen rajallisuudesta, niin myös sitä, ettei potilaille annettu turhia toiveita. Joo, totta. Ja tämän papyruksen löytötarina, se on ihan kuin jostain seikkailuleffasta. Kuvittele, teksti kirjoitetaan muinaisessa Egyptissä ja sitten se katoaa hautaan yli 3000 vuodeksi. Ja vasta vuonna 1862 Luxorissa, siellä Theban nekropolin lähellä antiikkikauppias Mustafa Aga myy tämän käärön amerikkalaiselle egyptologille Edwin Smithille. Tämä Smith oli paitsi tutkija, niin myös keräilijä ja vähän niin kuin jäljenmyyjäkin. Hän tajusi heti papyruksen merkityksen. Mutta vaikka hän oli taitava hieroglyfien tuntija, niin hän ei yrityksistään huolimatta onnistunut kääntämään tätä. Se oli melkein 5 metriä pitkä ja tosi monimutkainen teksti. Juuri niin. Smith teki kyllä muistiinpanoja ja yritti sitä tulkita, mutta työ jäi ihan kesken.
Sitten kun hän kuoli, papyrus periytyi hänen tyttärelleen. Ja tyttär ymmärsi sen arvon ja lahjoitti sen New Yorkin historialliselle seuralle vuonna 1906. Ahaa. Mutta vasta 1920-luvulla toinen tosi merkittävä egyptologi James Henry Breasted Chicagon yliopistosta sai rahoituksen ja koko tiimin. Ja ne lopulta onnistu kääntämään ja analysoimaan sen papyryksen ihan perusteellisesti. Se käännös ja kommentaari julkaistiin sitten tosi näyttävästi vuonna 1930. Ajatella, mikä matka yhdellä dokumentilla, haudasta museoon ja lopulta koko maailman tietoon. Ihan uskomatonta. Mutta tämä Edwin Smith teki toisenkin merkittävän löydön samoihin aikoihin. Vuonna 1862 hän osti Luxorissa myös toisen lääketieteellisen papyruksen, Ebersin papyruksen. Tämänkin alkuperäinen löytöpaikka on vähän hämärän peitossa. Tarina kertoo, että se olisi löytynyt muumion jalkojen välistä sieltä El Assasifin alueelta Tebassa. Smith piti sitä jonkin aikaa hallussaan ja ilmeisesti yritti myydäkin sitä eteenpäin, koska vuonna 1869 ilmestyi joku antiikkikauppiaan mainos, jossa kerrottiin suuren lääketieteellisen papyruksen olevan Smithin hallussa Luxorissa. No, muutama vuosi myöhemmin, 1872, saksalainen egyptologi ja kirjailija Georg Ebers osti tämän valtavan, noin 20 metriä pitkän papyruksen. Ja Ebers vei sen Leipzigin yliopistoon Saksaan, missä se on edelleen. Ja näin se papyrus sai nimensä löytäjänsä, tai ostajansa mukaan. Kyllä, ja Ebersin papyrus tarjoaa vähän erilaisen näkökulman muinaisen Egyptin lääketieteeseen, jos verrataan siihen Edwin Smith-papyrukseen. Kun Smith keskittyi pitkälti kirurgiaan ja vammoihin, niin Ebersin papyrus on paljon laajempi. Siinä keskitytään enemmän sisätauteihin, silmäsairauksiin, gynekologiaan ja lääkehoitoihin. Se on vähän kuin valtava reseptikirja ja varhainen lääketietokanta, niin kuin muinainen versio farmakafennikasta tavallaan. Joo. Siinä on yli 700 maagista kaavaa ja lääkereseptiä, ja niissä kuvataan tarkasti ainesosat, valmistusohjeet, käyttöaiheet ja annostukset, tosi yksityiskohtaista. Mainitaanko kuitenkin myös kirurgisia toimenpiteitä? Vai oliko se pelkkää lääkehoitoa? Kyllä mainitaan, mutta vähemmän kuin siinä Smithin papyruksessa. Ebersin papyruksessa kuvataan esimerkiksi paiseen kirurginen avaus ja rasvakasvaimen poisto. Niitä kutsuttiin aika osuvasti veitsihoidoksi. Veitsihoito. Selkeä. Joo. Lisäksi siinä annetaan tosi yksityiskohtaisia ohjeita palovammojen ei-kirurgiseen hoitoon. Esimerkiksi neuvotaan käyttämään sidoksissa hunajaa, voita, öljyä ja kasvirasvaa 5 päivän ajan, ja siinä kiinnitetään myös huomiota siihen arpeutumisen laatuun palovamman parannuttua. Annetaan ohjeita tulehtuneen tai syvemmän palovamman hoitoon. Eli kyllä siinä oli ymmärrystä haavanhoidon pitkäkestoisuudesta. Entäs se ero magian roolissa, minkä mainitsit? Se kuulosti kiinnostavalta. Se on tosi merkittävä ero näiden kahden välillä. Edwin Smith-papyrus on niin hämmästyttävän rationaalinen ja melkein tieteellinen. Magia mainitaan vain yhdessä ainoassa tapauksessa koko tekstissä. Ja silloinkin se tuntuu olevan vähän niin kuin lisänä, ei se pääjuttu. Okei. Mutta Ebersin papyrus taas on ihan täynnä loitsuja ja manauksia. Niillä yritettiin karkottaa demoneita ja tautien aiheuttajia. Ajatus tuntuu olevan vähän, että magia on tehokasta yhdessä lääketieteen kanssa, ja lääkkeiden antamiseen liittyy usein maagisia rituaaleja. Aivan. Tämä heijastaa ehkä laajemmin sitä sen ajan uskomusmaailmaa, missä se yliluonnollinen ja luonnollinen ei ollut niin selkeästi erillään toisistaan. Joo, tuo on hyvä pointti. Ja tässä vielä hauska sivujuone tähän Ebersin papyrukseen liittyen. Sen nimenantaja Georg Ebers, vaikka me muistetaan hänet egyptologina, niin omana aikanaan hänet tunnettiin paljon paremmin menestyskirjailijana. Ajaa. Joo. Hänen lajityyppinsä oli käytännössä historiallinen viihde ja romantiikka. Kuulit ihan oikein. Ebers kirjoitti siis todella suosittuja historiallisia romaaneja. Ne sijoittu muinaiseen Egyptiin ja yhdisti tarkkaan historialliseen taustaan ripauksen romantiikkaa ja seikkailua. Ja tämä yhdistelmä oli niin tehokas, että hänen kirjansa oli kuulemma jatkuvasti nuorten naisten ja tyttöjen lahjatoivelistojen kärjessä siellä 1800-luvun lopulla.
No katos vaan, aivan hänen se esikosteoksensa Egyptin prinsessa vuodelta 1864 oli valtava kansainvälinen hitti. Siitä otettiin lukemattomia painoksia. Hän onnistui popularisoimaan muinaista Egyptiä tavalla, mihin harva tutkija pystyi. Aika jännä. Niinpä. Uteliaisuuttani mä hankin antikvariaatista yhden hänen suomennetun kirjansa Sisaret vuodelta 1883. Se kertoo kahdesta Memphisin Serapis-temppelissä työskennelevästä kreikkalaissyntysestä sisaresta Faarao Ptolemaios II Filadelfoksen aikaan. Täytyy myöntää, että kieli on aika vanhahtavaa. Sanat kuten kauvan ja aterioitijat, ne vaati vähän totuttelua. Joo, voin kuvitella. Ja mä jouduin ihan siis viettämään vartin netissä selvittääkseni, mitä ihmettä tarkoittaa lauseessa esiintyvä sana näljätupahtuminen. Näljätupahtuminen. Mitähän se on? Se tarkoittaa näljän hätää tai suurta nälkäkautta. Opin uuden sanan. Ahaa, okei. Mutta kun näistä pääsee yli, niin tarina on itse asiassa yllättävän mukaansa tempaava. Voisin antaa sille arvosanaksi, 35 muinaista ibistä. Historiallinen fiktio selvästi vetoaa ihmisien sukupolvesta toiseen. Ajatellaan vaikka nykykirjailijoita, niin kuin Dan Brownia. Mutta joo, nyt takaisin asiaan. Miten me ylipäätään pystyttiin lukemaan näitä monimutkaisia papyruksia? Sehän ei ole ihan yksinkertaista. Tässä kohtaa on ehdottoman tärkeää muistaa Rosettan kivi. Se on ihan avainasemassa. Tämä kuuluisa kivilaatta, johon on kaiverrettu sama teksti 3 eri kirjoitusjärjestelmällä, hieroglyyfeillä, demoottisella kirjoituksella ja muinaiskreikaksi. Se löydettiin vähän niin kuin sattumalta Napoleonin sotaretken aikana Egyptistä vuonna 1799. Ilman Rosettan kiveä ja sitä sen avulla tehtyä hieroglyyfien tulkinnan läpimurtoa, jonka Jean-François Champollion sit lopulta sai aikaan 1820-luvulla, niin me ei todennäköisesti ymmärrettäisi näiden egyptiläisten papyrusten sisällöstä juuri mitään. Aivan. Me tiedettäisi Edwin Smith-papyruksen systemaattisuudesta, eikä Ebersin papyruksen lääkeresepteistä. Rosettan kivi ihan kirjaimellisesti avasi oven muinaisen Egyptin kirjoitettuun kulttuuriin ja lääketieteeseen. Todella tärkeä konteksti. No niin, siirrytään nyt ajassa vähän eteenpäin ja maantieteellisesti ihan toiseen paikkaan. Mennään Intiaan, noin 500-luvulle ennen ajanlaskumme alkua. Kuvittele semmoinen vehreä maisema Gangesjoen varrella. Oppilaita kerääntyneenä kuuntelemaan opettajansa. Ja kuuntelepas, mitä tämä opettaja, Susruta, sanoo oppilailleen siitä, millainen on hyvä kirurgi. Mä luen tämän suoraan. Henkilö, jolla on rohkeutta ja mielen lujuutta, jonka käsi on vakaa ja hikoilematon, jolla on terävät ja hyvät instrumentit ja vapinaton ote niistä ja joka suorittaa leikkauksensa potilaansa parhaaksi, tämän potilaan, joka on antanut henkensä hänen käsinsä, hänen tulisi kunnioittaa potilasta kaikissa tilanteissa ja kohdella häntä kuin omaa poikaansa. Aika vaikuttavaa. Niinpä. Eettisesti tosi korkeatasosta pohdintaa jo 2500 vuotta sitten. Kyllä. Susrutaa pidetään ihan syystäkin yhtenä kirurgian ja erityisesti plastiikkakirurgian historian suurimmista nimistä. Usein häntä kutsutaan jopa kirurgian isäksi. Hän ei ollut pelkästään taitava lääkäri, vaan myös tosi omistautunut opettaja ja kirjoittaja. Hänen pääteoksensa on Sushruta Samhita. Se on todella kattava kirurgian oppikirja. Siinä on yksityiskohtaisia kuvauksia yli 1100 sairaudesta, sadoista lääkekasveista ja, mikä tärkeintä, lukuisista kirurgisista toimenpiteistä ja instrumentteista. Ja hän on erityisen kuuluisa just niistä nenänkorjausleikkauksestaan, eikö niin? Miksi just nenä oli niin keskiössä silloin? Se on totta. Sushruta Samhita kuvaa tosi tarkasti nenän rekonstruktiota, eli rinoplastiaa. Yksi syy tähän painotukseen lienee ollut se, että muinaisessa Intiassa nenän tai sen osan amputaatio oli aika yleinen rangaistus tietyistä rikoksista, kuten vaikka aviorikoksesta. Ai kamala. Niin. Tämän vuoksi sille nenän korjaamiselle oli ihan sosiaalista ja käytännön tarvetta. Ja Sushruta kehitti nerokkaita tekniikoita tähän. Hän kuvasi menetelmiä, joissa käytettiin poskesta käännettyjä ihokielekkeitä nenän rakentamiseen. Ja myöhemmin hän, tai ehkä hänen seuraajansa, kehittivät sitä tekniikkaa eteenpäin. Ne alkoi käyttää otsasta otettua kielekettä, joka käännettiin alaspäin nenän päälle.
Wow! Ja tämä intialainen otsakieleke, niin se on periaatteeltaan edelleen yksi modernin plastiikkakirurgian perustekniikoista. Ihan uskomatonta. On todennäköistä, että se poskikieleke oli varhaisempi ja vähän yksinkertaisempi, ja sitten kun taidot ja anatomian ymmärrys karttu, niin kehitettiin tämä monimutkaisempi, mutta usein paremman tuloksen antava otsakieleke. Aivan uskomatonta, että se perusperiaate on säilynyt vuosituhansia. Mitä muita plastiikkakirurgisia toimenpiteitä Sushruta kuvasi? Oliko siellä muutakin? Joo, oli paljonkin. Se Sushruta Samhita on täynnä muitakin relevanttia kuvauksia. Siinä käsitellään esimerkiksi korvanlehden repeämien ja vaurioiden korjausta. Usein käytettiin vähän samantyyppisiä kieleketekniikoita kuin siinä nenässäkin. Myös huulen haavojen ja halkioiden korjauksia kuvataan. Okei. Sitten palovammojen luokittelua niiden syvyyden mukaan. Sushruta ymmärsi, että eriasteiset palovammat vaatii erilaista hoitoa. Hän kuvasi myös haavanhoidon periaatteita ja haavan paranemisen eri vaiheita tosi tarkasti. Ja ehkä yksi yllättävimmistä asioista hän kuvasi vapaan ihonsiirteen käytön. Ai, ihan oikeasti. Joo, eli ihon ottamista yhdeltä alueelta ja sen siirtämistä peittämään haavaa toisella alueella. On jopa viitteitä lähteessä, että Intiassa olisi tehty koko ihonsiirtoja nenän korjaamiseksi jo paljon ennen Sushrutaa, jopa 3000 EAA. Mitä ihmettä? Silloin ihoa olisi otettu esimerkiksi pakarasta ja sen mukana olisi siirretty vähän rasvakudosta antamaan nenälle muotoa. Sushrutan ansio oli ehkä enemmän näiden kenties jo olemassa olleiden tekniikkojen systemaattinen dokumentointi, kehittäminen ja ennen kaikkea opettaminen. Wow. Miten hän sitten opetti näitä taitoja? Mainitsit, että hän oli myös opettaja. Millaista se opetus oli? Kyllä, hänen oppilaitaan kutsuttiin nimellä Sausrutaridaras. Ja se koulutus oli pitkä ja vaativa. Lähteiden mukaan niiden piti opiskella teoriaa peräti 6 vuotta, ennen kuin varsinainen kirurginen harjoittelu edes alkoi. 6 vuotta teoriaa? Niin. Se osoittaa, miten tärkeänä sitä teoreettista pohjaa pidettiin. Ja Sushruta ymmärsi myös sen käytännön harjoittelun merkityksen ennen potilaisiin koskemista. Hän käytti opetuksessaan eräänlaista simulaatiota tai kuivaharjoittelua. Oppilaat harjoitteli viiltojen tekemistä, ompelua ja kudosten käsittelyä, eli preparointia erilaisten hedelmien ja vihannesten avulla. Vesimelonien, kurppitsojen, kurkkujen, myös nahanpalasia ja luotuksen varsia käytettiin harjoitusmateriaaleina. Tuo kuulostaa siis ihan hämmästyttävän modernilta periaatteelta. Nykyäänhän kirurgian opiskelijat harjoittelee perusinstrumenttien käyttöä ja ompelemista ihan vastaavilla menetelmillä, vaikkapa just banaaninkuoreen tai appelsiiniin tehdyillä villoilla ja ompeleilla. Voit löytää videoitakin YouTubesta hakusanoilla Surgery Banana Practice. Aivan. Se perusidea on ihan sama. Hioa niitä kädentaitoja turvallisessa ympäristössä ennen kuin siirrytään ihmispotilaaseen. Lisäksi Sushruta korosti anatomian opiskelun tärkeyttä. Hän kannusti ruumiin avauksiin, dissektioihin, vaikka ne olikin kulttuurisesti ja uskonnollisesti aika haastavia siihen aikaan. Hän ymmärsi, että kirurgin on pakko tuntea ihmiskehon rakenne, jotta voi leikata sitä turvallisesti ja tehokkaasti. Ei siis todellakaan ole mikään ihme, että häntä pidetään sekä yleiskirurgian että plastiikkakirurgian isänä. Hänen vaikutuksensa on ollut niin laaja ja niin perustavanlaatuinen. On siis todella kiehtovaa lukea näistä muinaisista teksteistä ja nähdä, miten monet nykyistenkin plastiikkakirurgisten tekniikoiden perusideat, just ne kielekkeet, siirteet, systemaattinen haavanhoito on itäneet jo tuhansia vuosia sitten. Mutta mikä mua erityisesti mietityttää, on se, että mistä nämä varhaiset kirurgit, kuten ne Egyptin tuntemattomat kirjoittajat tai Intian Sushruta, mistä ne oikein sai ne alkuperäiset ideansa ja oppinsa? Miten ne keksi nämä menetelmät? Se on tosi hyvä kysymys, ja vastaus on varmaan aika monisyinen. Suuri osa siitä varhaisesta kirurgiasta oli varmasti pitkälti kokemusperäistä, sellaista empiiristä oppimista. Voidaan kuvitella, vähän niin kuin säkin pohdit, että se ajatus ihokielekkeestä on voinut syntyä ihan käytännön havainnoista. Jos joku parantaja näki toistuvasti, että tietynlainen repaleinen haava, missä iho oli osittain irti, mutta yhdeltä reunalta vielä kiinni ja sai verenkiertoa, eli
just semmoinen palkenkielimäinen haava parani hyvin, kun se aseteltiin takaisin paikalleen ja sidottiin. Niin tämä on saattanut johtaa siihen oivallukseen. Eli kun sama havainto toistui tarpeeksi monta kertaa, niin joku rohkea sit kokeili tehdä tarkoituksella vastaavanlaisen kielekkeen ja siirtää sen peittämään vierestä kudospuutosta. Juuri näin. Ja samoin sen vapaan ihon siirteen keksiminen on voinut saada alkunsa vähän samantapaisesta prosessista, jos täysin irronnut ihon pala, joka oli vaikka puhdistettu ja laitettu takaisin haavan päälle, joskus sattuikin tarttumaan ja parantumaan. Niin, sekin on mahdollista. Niin, tästä saattoi syntyä ajatus kokeilla siirtää ihoa ihan tarkoituksella paikasta toiseen. Vanha suomalainen sanonta työ tekijänsä neuvoo pätee tähän varmasti ihan erinomaisesti. Kun kohdattiin joku käytännön ongelma, kuten sodassa tai onnettomuudessa syntynyt kudospuutos tai rankaistuksena aiheutettu vamma, niin ratkaisuja etsittiin sen olemassa olevan tiedon, kokemuksen ja ennen kaikkea tarkkojen havaintojen pohjalta. Ja tämä selittää osaltaan, miksi niitä samankaltaisia perusratkaisuja, kuten just kielekkeitä, näyttää kehittyneen verrattain itsenäisesti eri aikoina ja eri kulttuureissa. Ihmiset kohtasivat samanlaisia haasteita ja päätyi joskus samankaltaisiin käytännöllisiin ratkaisuihin. Eli jatkuva havainnointi, kokeilu ja virheistä oppiminen. Ne oli varmaan avainasemassa. Epäilemättä. Ja lisäksi ei pidä unohtaa sitä tiedon ja taitojen siirtymistä sukupolvelta toiselle, opettajalta oppilaalle, niin kuin siinä Susrutan tapauksessa just nähtiin. Vaikka me ei tiedetä kaikkia yksityiskohtia näistä varhaisista innovaatioista, niin on ihan selvää, että taustalla oli uteliaisuutta, ongelmanratkaisukykyä ja halua lievittää kärsimystä ja korjata vammoja. Ollaan siis tehty tänään aika melkoinen matka ajassa taaksepäin. Aloitettiin muinaisesta Egyptistä, Edwin Smith-papyruksen siitä hämmästyttävän systemaattisesta tavasta tutkia potilaita ja kuvata vammoja, ja Ebersin papyruksen laajasta lääke- ja hoito-ohjeiden kirjosta, unohtamatta Rosettan kiven merkitystä kaiken tämän tiedon avajana. Sieltä sitten siirryttiin muinaiseen Intiaan ja tavattiin Susruta, todellinen kirurgian pioneeri, jonka kehittämät nenän ja korvien korjausleikkaukset, ihonsiirteet ja se systemaattinen koulutusohjelma, ne oli aikansa edellä ihan vuosituhansia. On todella kiehtovaa nähdä konkreettisesti, miten monien nykyistenkin lääketieteellisten ja erityisesti plastiikkakirurgisten menetelmien ne perusideat on peräisin näiltä varhaisilta ajoilta. Todellakin. Ja jätetään sulle kuulija vielä lopuksi pieni ajatus pureskeltavaksi. Kun nyt tiedät vähän enemmän siitä, mitä kaikkea nämä varhaiset lääketieteen harjoittajat sai aikaan tuhansia vuosia sitten, ilman meidän nykyajan teknologiaa, ilman kunnollista ymmärrystä esimerkiksi bakteereista, infektioista tai edes tehokkaista kivun lievityksestä. Niin pysähdy hetkeksi miettimään, mitkä syvemmät inhimilliset periaatteet tai motiivit oikein mahto ajaa heitä eteenpäin. Oliko se pelkästään se pakottava tarve korjata näkyviä vammoja ja sairauksia, vai oliko siinä mukana myös jotain muuta? Kenties poikkeuksellinen havainnointikyky, luova ongelman ratkaisun taito, syvä myötätunto potilasta kohtaan, tai ehkä jopa varhainen esteettinen taju ja halu palauttaa ihmisen ulkoinen olemus mahdollisimman eheeksi. Mitä nämä muinaiset saavutukset kertoo meille ihmisen sinnikkyydestä ja kekseliäisyydestä parantamisen ja korjaamisen saralla? Mietipä sitä.